mun loppuu tää kohtaa osa. Onko se sähköskipu? Meiltähän sitä saa jokaiselta lentoilta lisää, mitä me tapetaan. Melkein jokaiselta. Niin, eikö tää toinen, tää suhina-ase? Suhina-ase. Oota, mikä sulla on se punainen siulla on? Sentinel beam. Ase? Sitä ei saa välttämättä lisää. Aika tämä hyvin meni sain tohon. Mulla on täynnä nyt toi. Ei hitto, mulla loppu panokset. Sinne meni viimeiset. Ei miltä tapetti, emme mahtanut ilman panoksia mitään näin. En haluaisi heittää maahan tätä erikoista butleriffille, että tää ei saa mistään enää takas siinä vaiheessa. Pitää katsoa, että se kallo on täällä. Ei, tässä olisi ollut just sentinen. Kerro, sä tulet näkemään laatikon perusaseelle. Joo. Oho, mie kuolisi. Oli pakko, ei mulla muuta aseita enää. Äkkiähän nukkulla batterifleilläkin, jos olisi yhtään panosta. Tää on se huono, missä saa sen kallon varmaan. Täältä ei vielä lähteä liian nopeasti eteen. Vähän katto. Ei ollut vielä tääkään, mutta tällaisessa yläkolossa niinku katossa se on. Joo. Mihin suunta? Taitaa olla tän. Miten minä olenko varma, että me tehtiin tämä kohta jo? Onko minun pakko vaihtaa shock rifle? Joo, ollaan me tää kohta tehty. Me ollaan joutunut jossain välissä takaisin. Ollaan, tässä reikin on se näkymätön paskia, niin jos... Ei kai se vielä ollut valiko. Minusko, että se on vielä. Täällä on tää näkymätön paskian. Oi saatana. Are you two done yet? Totally. I mean, the spire. So did I, mostly. We're nearly at the top. Good, because something is being built.
Ai niin, täällä oli boss. Shit. Kuolein. I'm dead. Joo, mä yritän juosta. Ei täällä ole tätä asetta. Täällä on kaikkea paitsi tätä asetta. Oho, panosten tarve on suuri. Häh? Panosten tarve on suuri. Okei, nyt ei pidä mennä liian lähelle toisiaan. Ei kuulla samaa aikaa ainakaan. Missä se on se paskia? Se on tuolla toisella puolella just. Tää tulee lisää porukkaa. Se on paha. Did you hear me? He has friends. Slow up, Joe. Not again! I did not want to recalibrate the weapon in the comics. Hyvä, kun minua sä ettei tee mitään. Ei niin, siis tuohan saatanan kestoa. Ei vittu, tuli lisää vihollisia. Mie tuhon ne. Ei, mie kuolin. Ne tappoi mut. Hyvä, spämmä sinne. Tässä on jossain viho. Tässä on ihan tässä vieressä. Mitä sä oot tätä paskaa asetta? Mistä sen saa täältä? Mikä ase? Tähän. Aa, se, joo. Mustain pimeä reikä. Jep. Eikä me tehdä vähän heidui. Miten tuolla voisi saada headshotteja? Hei, sinku. Hui saatana, osuu minuun tuo paska. Just käännyin kattomaan takana gruntissa, heitti sen naatisin. No. Joo, nappaat sinkoa, jos tarvii tässä välissä, sille on käyttö. Oliko siellä lisää sinkoa? Oh. Ei näköjään saa enempää. Vittu, mut tapettiin. Ai se on noin tehokas. That's done. We're safe. For now. You sure it's okay if I do this? If it's safe. Or you'll delete me, right? Good luck with that. Yes, it worked. No, there's not a problem. 3, 2, 1. We're done. It's never done. Explain this to me. I waited. 6 months. I've done everything you've asked. I was supposed to be deleted. You're the reason I'm still here. You.
All of this, you could not have done it without me. None of it. I trusted you. Why can't you do the same? You don't understand. Try me. Cortana. He's gone. Dead. All that's left are echoes, and sooner or later, they'll be gone too. Will they? Are you two alive? All these spiders are shutting down. You did that, right? Did we win or what? He's ready for pickup. You can leave me here. I can't do that. I'm not giving you a choice. Try not to get him killed, too. Okay, let's get up. Chief? Chief? A Spartan killer! He doesn't stand a chance. Dragon. Already doing it. Open a gate. Find somewhere close. It's not that simple. Why? Okay, it's kind of simple, but risky. We save him or die trying. There's a pretty high chance that could happen. It's hard to lock down the coordinates. Do it. Portal's open! Jaha. Tulikin kiire. Kiilos. Your plan has failed, as have you, Harbinger. The auditorium is partially rebuilt. And that is enough? I do not know. Find out. Problem. I am losing patience with her. Please, tell me your mission was a success. He will come to us. Are you sure? Earned it. Alo pitää hauskaa sen kanssa. Yep. Keep him alive, but have fun. Näinköhän eliitillä on hauska. Voi olla, että jos eliitillä on hauska, niin sillä ukkelilla ei oo. This is highly unethical. Niin. If you say so. Ja sinne tippuu FPS, että hitto. Pitkää kestä. Kerran nyt varttiakaan pelaa. We can debate the ethics, should it fail. But you need to die of yourself, Catherine. Yourself. Is there a better candidate? Tää on oikeastaan peli, joka on meille nääppäässät silleen, että se siulle kun lisääntyy, niin silloin minulta poistuu. Ai, tuntuu olevan toiset pätsit, kun sinulla nousee, niin minun laske. Nimenomaan. Peli jakaa ne pelaajien välillä. Niin. Remains, and we will remake it in our own image.
What just happened? You told me to get us close. Did you see that? We passed right through a data cluster. I guess it did feel... I don't know. Real? Very real. Where now? I don't know. There was a lot of noise down here. Or up here. Or just here. We need to find some place to break through. Figure out where we are. Joo, nyt pyörii niin huonosti peliä. Ja taistelu siu vastuulla. Hyvä, hän sanoi, että minulle sitä tykki. Voi saata. Onko se vaan juokset läpi, kun minä joudut tappelemaan? Hehehehe. Ei ottanut mekuon. Tai sit kuole. Joo, en parha saa, niin mulla on vähän perässä porukka. No, elää helvetissä, kun pitäis tappaa. Eikä mitään, niin kuitenkaan tänne tuu perässä. Look, that terminal should give us what we need. Mitäpä sä suotta käyttämään aika, kun tuolta oikeasta seiniä pikkulotemalla. Vittu, me on kuollu. Ai, hyvä kun sanoit. Häh? Hyvä kun sanoit, me oli liukumassa aika vaarallisia reittejä. Joo, mie meni tonne kanssa tunnelille, ettei kai se kukaan seuraa, vittu viis tuli vasta. Ui, saa just, niin, sillä... just sanoisin, mie kerkesi muutama ottaa sieltä pois. Tosi paska kohtaa ampun näin. Jos ne hyppää, niin minulla osuu pää kattoa, sitten mennään ampuu enää. Tässä kohdassa piti tehdä jotain, niin täältä sai mun mielestä joko kallon tai jotain muuta. We're close. There's a banish structure above us. It's big. Oh, no. What is it? There's a message for you. I'm sorry. He's alive. Barely. We need to help him. Chief. Please. Do I have your attention, Spartan? Do I? You feel his pain. Each twist of my blade hurts you as much as him. He will not die by my hand, but he will suffer until you stand before me. For the banished, victory is our shared cry. A refusal to cower, to bend, our weaknesses beaten from us. Banished, it makes us strong! Poor humanity makes you weak, vulnerable, defeatable. Our time together is ending. I await our final fight. Chief, there are coordinates embedded in the message.
We're going to find him. Autahan vähän. Jommas kummas uves nois piti käydä, minun muista oliks kumpi nurkka. Jos mennään sinne eteenpäin, niin me missataan sitä mitä täällä oli. Minun muista oliks se kallo vai mitä täällä oli, mutta jotain täällä huoneessa oli tärkeetä. Autahan se. Joakin nois piti mennä. Katso mitä täällä alhaalla. Ei täällä ollut mitään. Minun mielestä näissä piti käydä näissä molemmissa nurkkahuoneissa, mutta kummas piti käydä ekaa, sitä minun muista. Näissä oli vissiin, toisessa oli Power Seed ja toisessa oli jotain. Tänne vaatii Power Seed. Joo. Pitää käydä siellä toisessa sekka. Ääää! No vittu. Vittu, ei oo hirveen helppoa, kun peli lakaa kuin mikäänkin. Kuka ampuu? Voi ei, täällä on vihollisia jossain. Tuli tänne, tuli vihuja taas. Okei, kiitän Power City kanssa sinne oikeeseen suuntaan, mihin se piti vii. Olikohan tää se keino saada se erikoisosa? Power City laitettu, niin voidaan mennä eteenpäin. Mitä täältä niinku piti saada? Tuolta piti käydä laittaa se Power City paikalle, niin se unlockasi jotain myöhemmin. Mie luulen, että tuo unlockasi sen easter eggin, millä saa sen. Ootahan. Et toi on se, millä myöhemmin saa just sen, mitä tarvittaa se uus loputu ase siulla. Ehkä. Tai kallo. Jotain tosta sai, kun ton teki. Mut se pitää myöhemmin vaan sit napata se. Tulee. Se on sähkösnipuolissa. Wait, that's... There's something ahead, out the window. Recognize that structure in the distance. Not by sight, but by signal. Purpose? Unknown, but the Banished are diverting forces to guard its construction. If it's rebuilt, I can only imagine their intention. It won't be. Looks at that, well, it's a toisen puolen ovi. Totta kai se olisi toisen puolen ovi. Totta kai. Tää on vissiin se huone, missä pitää katsoa täältä ikkunasta eliitteen, niin sitten se päivänä saa se. Joo, täällä on eliitte. Tänne pitää käydä kurkkaamassa tänne ikkuna. Hyvällä tuurilla se laskee, kun mie kurkkasin sinne. Ei pitää käydä kurkkaamassa. Ei enää, ne meni jo, meni jo. Siis siellä huone oli täynnä eliitteä, kun sinne kurkkana kaikki lähtee karkuun. Ai niin tää. Joo, sinne, sinne ikkunaan piti lähteä niinku ihan samaan tien kurkkaan, kun tonne menee. Mie toivoin, että se riittää, että mie kurkkasin sinne. Mitä sit niinku saa? Sen erikoisaseen. Tää? Täällä on vivuja. Joo, mie kuolee ihan just.
turvaava riilo. Apua. Kuolitsi. Kuolin, niinhän me sanoin. Siis tuo oli ihan itse, mutta tuo huono. Niin miekki. Vittu kun se lähti vaan juoksemaan, me ei tuu perässä 20 ihmistä sen vittu vihuun takana. Se voi katsotaan maa. Mitä meidät heittää, että heittääks tämä meidät sinne, mistä siellä pääset kurkkaan niitä uudestaan nyt niitä. Joo, kyllä. Joo. Joo, saman tien kun kurkka. Saman tien kun mennään sinne huoneeseen, niin saman tien vaan koukulu ylös ja kurkkaa tuosta ikkunasta. Joo. No en mie vittu kerkeä, kun tää saa tänne paskia. No niin, nyt mie näin. Nyt mie lähdet turvaa sitten, mie kuole. Ei kuole. Nyt se seivas, et se on lähdössä. Miks se minua sinne voi? Koitahan nyt. Päästään minut. Ei luule, että minulta pannaan muutamat tästä läheltä. Niin se päivänää siltä. Kyy saata. No sentinelit on pahoja. Tekään hitosti. Tekään hiton nopeasti. Mm. Mä Sentinelle ei jaksas tappaa yhtä. Näet vastaan jo haussa tappella. Pää! Me saa lisää sinkkoa. Kiitos. Pitää edetä hitaasti, ettei me vaamistata tää nyt sitä salaa. Siellä oli toinen huone toisen puolella. Kyllä me tiiin. Nää vie mun mielestä samaa paikkaa. Sit siinä missä ne yhdistyi, niin jossain siinä oli vissiin se salaa huone. Joo, se on tässä. Minun mielestä se oli sille, että tämän laatikon päälle, kun menee, niin se on... Scrap-kannoni. Joo, tässä. No niin, mitä? Heit-turret. Tuo on sit sellainen, mitä saat tiputtaa taas käästikin, tai se... Pumpi. Ihan sama. Tuo on paljon vittumaisempi käyttää, kun toskin se tulee jalasta se panos, mutta on kans vähän silleen... Kun joutuu hyppäämään, niin... No niin. Mä sotit se. Tonneks me mennään. Joo. Eikö tuolta taas lisää sinkku? Kiitos. Paska tyhki. Crap kanno. Ei, paska tyhki tipahti. Nuo ei tykkää näyttees nuo tykit. Population? A Konya station currently holds 76 Spartan force. They have orders to stand against you. Short-sighted fools. You have served me well, Leonidas. Your sacrifice is appreciated. Understood. Goodbye, Cortana. No! She took out the training facility?
Those Spartans. All gone. All of them? Why would she... Let's move. Paska tukki takas mukaan hissi. There's another lift nearby. It'll take us close to the surface. Hyvä, että napun sinua selkää paskatykillä. Ai vittu. No ei mitään. Meinas jää typpeen, me ei kuole. Siis joo, tiedätkö, meidän sieltä peliä. Just kun se aloi ampumaan tätä luulta tykillä, niin se vaan jäi siihen ja... Hetkinen, mihin se mun paska tykki hävisi? Otit siellä sen vaan diispäivänäskö se? En miestä ottanut. Otit se diis. Hitto. Ei minua olisi haitannut, jos se ottanut, me vaihmettelikö se katsoa. Ei, ei. Minulla on tsinko ja sitten tää ikuisuustykki. Paska tykki tulee kolmanneksi, se jää vaan mukaan sille. Ei oo mukaan. Niitä oli liikka. Ai, minua osutti tykin. Tai tuolla kommentti. Joo, käytännössä sillä tuolla ei ole riski, että se osut itteis, jos sillä loputtomalla ampuu maassa alas, mutta sitten jos ne panokset ei lähde, niin sitten joutuu vaan hyppimään. Et yläviisto ampuisi se yleensä toimi, mutta sitten jos ammut yhtään alaviistoon, niin se panokset ei lähde. Joo. There's the lift. And it's not powered up. The Banished are trying to trap us down here. We're going to need to find a way to get it. Vittu, mistä tulee? Minua ampuu selkään. Takalta. Ui saatana. Se on hyvä, kun tuo ukko ei edes käänny, kun tää ase, että käyttäisi ukko vaan liukuu pitkin seiniin ja räiski joka suunta. Ui saatana, nyt ampuu. Täällä on moneen suuntaan, mihin me mennään? Tänne. Ootapa hetki, power seedit. No siinä tapauksessa meidän pitää mennä... Kaksi huonetta. Joo, sit pitää mennä niihin sivuhuoneisiin ehkä. Missäs ne oli? Tää on lukittu auvi. Täälläkin pääsee vittu joka suuntaan. Hän oli siinä ne ovat, joo. Mie käytän toisen puolen katto. Ellei sitten leitä jompaa kumpa. Kuolee! Ei, ei kuole. Ei kuole. Heppinen, tää on vielä aukeava. Overseed ei oo tää. Hui heillä. Au. Kilo sieli pois, räiski, räiski. Titke, katso. Onko se kukaan? Eikö se... No niin, kuoliko se? Mä ajattelin, että se on glitsana sit... Tää on toinen! Ei helvetti. Ai nyt on helpompi hakea tykittää ja tappaa sit. Oho.
Ei meinaa se power siihen. Aha, tää tulee vihujaa. Joka lähti. Looks like we're trapped in here. Or maybe not. Mitä saa aiottaa panokset? Tähäks se pitää, eiku? Jolloin se jo menappasi sen. No loppuu panokset tohon sinkoon, saiskohan jostain vielä lisää? Usko. Ja sit me vaihan se, saahan sen vaihdettua takas. Tinko on vähän hankalasta, löytyy vaan se sähkösnipu, jos löytyy jostain täältä, niin se siihen löytyy yllättävän helposti panoksia, niin se on siitä hyvä. Pakkarifle löytyy vielä helpommin, ja siksi me tykkää siitä niin paljon. Kumpi sit puoli meillä nyt on käynyt? Kumpi se oli, mihin siellä lähit viimeksi? Se oli tää. Not enough power. Wait, is that Earth? What's it doing here? It's beautiful. We need more power. Let's go. Ei ollut se oikea suunta, vaan se olisi täällä niin kuin viimeksi. Joksi olet löytänyt vaihtoaseen? Joo, no, tää sun kannoni. Ei saatana, mä tulen vittuusti. Molemmat kuolin tuli. Onko molemmat ampu suoraan minulle? Mä ammui toista naamaa, se selvisi siitä. Ei tullut mieleenkään, että se selvisi siitä shotista. Ainakin se ottaa siinä vaiheessa pois toi, niin joo joo. Syölit pois toi, nyt laittaa tyt. Katsotaan vieläks nää autos tuomme, mulla katkes näytöt hetkeksi. Joo, mä oltan ihan sekunti, mitä tässä ei tarvitse olla, mitä tässä säätöä ihan just kaksi näyttö toimimassa. Ei, kuole. No mie korjellan tätä paskaa. Joo. Otin tän takas, kun ei muutakaan. Mihin se nyt? En malta sekunti, mulla ei toimi näyttö. Minulla on siidi kädessä. Joo, siellä voit kulettaa. Kulettaa sitä. No, nyt taitaa lähteä päälle. Ja nähtävästi pelikin vielä pyöri. Joo. Mitä sammu oma näyttö? Joo, siis minulta vaan sammu näyttö yllättäen. Et se niinku tietokone vaan lakkaa tunnistamasta, et yksi näyttö on kiinni. Se vaan niinku tunnistaa, että olisi vaan kaksi näyttöä. Mihin se näyttö? Se oli tänne. But hear this. It is a battle you will not win.
Wait. She threatened Earth? Her forces led an assault on the UNSC in Sydney. Wiped it out. Wiped out the headquarters? All of it. We had to hide, regroup, come up with a plan. To stop her? To survive. Atriox, leader of the banished. How do you stand? With the banished. Always. Forever. And you understand the consequences of defiance? I do. Do you? The intricacies of any action are complex. The reactions numerous, yet mostly predictable. Look upon Doisek one last time, and remember, you chose this path. It's my fault. How? I should have stopped it. I could have reasoned with her. Could you? It was her choice, her programming. Was it? I don't know anymore. There's something you're not telling me. I'm... The only way to access the ring, to reach Cortana, was to make a copy. I'll get this open. Reconsider. The consequences of your... Back to your conservatory, monitor. There's your grav lift. Let's get this over with. And remember, you chose this path. I'm her? Yes. An exact copy. It was the only option we had left. My routines. Systems. All copies. Halsey removed any information that could compromise you. You're her. If we'd never met. Will I do what she did? Become what she became? Am I that already? My mission was to ensure that doesn't happen. It still is. I'm sorry. I'm so sorry. That wasn't me. It can't be. I shouldn't be here. Your mission was to destroy me. I've restored the deletion protocols. I'm ready. It has been an honor. Just promise me one thing. Whatever happens, save him. He needs you. You're all he has. We do it together. How can you trust me? I don't. But I want to.
Sitten. Olla odottavan ovi joka hetkinen. Okei. Okei, hyvä se aukas. Kerkesi jo aika kuin saatana. No niin, ei kuole. Ammut minuun suoraan. Tiedätkö, peräti mun taakse isänty tykylä persisessä. No on kiva. Avaa oven, se olisi sentipäs otta. Mä en mieko odottanut, että se pomppaa taaksepäin. Stop her. Mä pitäis tää uudestaan. Okay. Let's go save him. Ei se ollut tänne. Tässä näistä kävi joka vitu huoneen läpi. En usko. Täällä olisi taas sinku. Täällä olisi nippua. Onko? Onpa värki. Otetaanhan väriä. To do is wait. I'm picking up something on all banished frequencies. That is not good. Mihin se hävis? Menin tänne tän paikan päälle vaan. Kohan kiipesi sinne huvikseen. The House of Reckoning. Niin mietin pääsisikö tonne lentämään. Yy saatamus nukuttaa. Kysymys kuuluu, halutaanko mä käyttää näitä kulkuneuvoa, mitä täällä on? Let's move, Marines. Täällä olisi auto, tankki, chopperi ja plasmatankki. Otas molemmat tankki. No otas siihen tää tankki. Minun kannattaa olla jalkasi, kun mulla on se tankkannut, niin muutenkin. Mihinpä? Tänne vaan tietä pitkin. Tämä musta olla varovainen, että me ei räjäytä sitä tankkiä, kun me ei tankkaan, no niin äämivuus ei ole siinä päällä silloin, kun me on. Tämän kohdahan me tuota ekaa kertaa pelatessa, me vaan vetää siihen autolla speedrunna sillä läpi tämän. Joo. Vittu, että ampuvat kovaa. Näyttää sille, että se tankki ei kestä kovin pitkään.
Ai saatana, niillä on tankki. Ekoa. Ei nyt niin täällä äkkiä takaspäin, Täällä jotain turvalla olla. Mikä vittu se oli? Tinko. Mistä hitoos se tuli? Ylhäältä. Just näin, kun se ylhäältä tuli. Joku sieltä kalliopäältä ampu. Pystyisikö tuossa vetää Spider-Manina seinään pitkin vaan nopeasti läpi? Tässä menee ikuisuus, jos me tapetaan kaikki. Täältä vaan lähdetään mennä. Etäis suostu väliin niinku kiipeä. En nyt. No? Mitä? No kato vaan. Ai, me kuoli. Tää oli puolustusta. Saving pro. Joku ampuu sit päältä tai jostain. Ui. Saa. Pilo. Aha, mie kuoli. Ehkä me kokeillaan vasenta puolta. No, se ei vasta tohon noin äsken. Ai, no sit me röhättää. Mehän sanoo, että saving progress. Ei Jare elä viittistä penkkiin nykiin. Näyttikö sun tuoli alta? No meinaa ole. Ei mulla lankaas. Tykki ammuttu. Peräjäihin. Joku osu minun suoraan ilmasta. Mihin päin me menin? Tänne vai jonnekin? Vivara jää ilman syytä. Ei saatana, mikua. Ilman sitä, että this dead, my stat, it's alive! Mistähän tää nyt lähtee? Ei. No ne IVP-puheet on loistava, ne kannattaa aina olla päällä kuvelaille. Vittu, nyt otti vaan otti, kun se kerkeisi ottaa vielä. Täällä on porukka. Miksei minun suhtu kiipeä mees? Saatana, ampuhan saatanan kovaa jostain. Ei, en kerran. Just tuli saving progress, Spawnatko se hiteeksi vai spawnataanko molemmat? Eikö se pitäisi molemmat spävi näyttää? Ei niistä ole ihan sataa varma, mutta aina. Jos se ei vaan akvardii paikka. Mitä helvetti, just tuli saving progress. Thank you.
Myytä nyt tulee näitä droppeja. Mihin päin? Käytännössä... En siinä se nappi, millä sä voit skannata se ympäristö, niin sehän näyttää se, mihin sun pitää mennä. Siis käytännössä on tuo iso rakennus tuolla, mihin me ollaan, mitä me lähestytään koko ajan. Ei saatu, nyt tulee kuolema, nyt tulee kuolema. Lakas ihan kunnolta vaihteeks. Tänään. Ei mie kuolema. Ei meillä varmaan ollut checkpointtia tossa välissä. Olis tänne jäädä johonkin nurkkaa kämppimään ottaa checkpointtia hetkeksi. Tää on vähän vittumainen, mutta täällä on niin monta sataa vihollista, ettei näitä oikeastaan kaikki tappakkaa. Mitä oli? Eikä ollut. Täällähän me ollaan samaan tankin luon. Häh? Täällähän me ollaan sen samaan tankin luon. Ja kuoli. Oikein oppista grappling hookin käyttöä. No. Joksis päivänä sit. Nyt. Hyvä, save. Pitää rikkoa ne isot sieltä, jos kuotaa. Jos se sen jälkeen se checkpointin. Ai, ne kuole. Vittu, ne osuu tänne. Noni. Checkpoint. Nyt voi ryssi taas eteenpäin. Heti juoksemaan. Ai. Pilo. Ei kerenny. No, nää ampu kolmesta suunnasta muutakin. Okei, tuo ylätie, tonne ei pidä yrittää. Tuonne kuolee aina. Siellä olisi chopperi. Mut miten kauas silkerakenneksi räjähtää silmille? Hittu, kun tässä on näistä bugeja, että sillä pystyy launchaa itsensä liikenteessä. Minä keletään ukkarokki. That's it. House of Reckoning. Kuoli. I was right. It really is a suitably ominous name. How do we get in there? Siihen. Ei mie pistä menee vielä kauemmas. Nyt on aika hyvä paikka. No niin, a checkpoint. Täällä metäis, mun pitääkään painaa nauruna. Pula. The bridge is down. Looks like the controls are up on that platform. Katsotaan, selvis me hengis tonne napille asti. Ai ton. Minulla olisi nipu, millä tuli tukkeeksi. Tässä varmasti päivänä me molemmat tänne, sitten me ollaan instan. Onks tää nyt se päälinnakin? Joo. Joo.
right. It's definitely a trap. Are you even listening? Let's go. Where is he? Unknown. There's an unu- Misjudged you. You would allow your code to die. It is no accident that the Banished were able to win so decisively. And a testament to our strength. Mihin me menisi piilo? Täytyy päästä kusaan. Now start this fight. Tulee sitä joka suunnasta. Käytännös joo. No niin, me on piilossa. Yritä siellä selvitä sillä saatana kusella. Tuun kohta. Vaan me saan nää vitu nipuut täältä pois. Ei mie kuo. Täällähän on selvinnyt hengissä. Häh? Täällähän on selvinnyt hengissä. No, ei kolkka. Ne kuor. Noniin, hyvä, kiitos. Loppuu kohta nipu. Ei, tässä on hyvä. Au. Ei ollut. Älä kuole. On loppus nipu. Ei saata, me kuole nyt varovasti. Vittu, ois sanonut! Me sanoin sillä sekunnilla, kun mä kuolin. Se eliitti ampui mut jostain kilsapäästä, en tiedä millä. Listi ihan yköisellä, just se sama mitä se oli tulittomassa. Siin tuli äsken checkpointti. Hyvä. Joo, mie en pysty täällä tekemään mitään, mie en pysty ampuu tuolta tuota... Vittu tuo paskako. Ei ku ampuu tarkka. Kuolee. Ei kuole. Ei kuole. Tuota kestävä eliitti. Kati save. Mulla kun tää yksi asia, mun on pakko tuota... Nyt missä vähän panoksi. Joo, ei tuo lähes yhtä vähän tankkaan. No niin. Mitä me en ymmärrä, kun tankkaan on se alustaa, toi yks viimeisimpiä se, mitä vois saada. Käytän miinan. Mitä? Käytän miinan ja lähti. Juu. Mm.
Tuo hieno näköinen, kun saa ampua jaloista eteenpäin. Ei vittu, just nyt päästä eteen, kun ammuta tää gruntti. Pakko saa joku toinen ase. Mulla panosta, hei skotti, täällä tällä panoslaata. Mulla ei oo enää pano. Mistä ampuu noin tarkka tuo? Sieltä mie saa se. Kiitos. Monta kierrosta tästä tulee. Ihan saatanasti. Minä menen turvaa välillä, jos kohtuisi checkpoint. Oho, nyt tulee paljon. Kuoli. Löysin kohan, mistä täältä voi ampua. Keveeri. Mie en näe sitäs keveeri ukkoa tästä kulmasta. Mie sais. Ui saata. Miksi tää... Vittu kun nää brutaat osaa hakee näitä aseita. Tääkin vaan juoksi tänne panoslaatikolla, kun vaan hakee haulikko sieltä. Meidän haulikko. I think that's it. We should keep moving. Eka areena valmis. Aha, nyt on sitten. Näitä tulee kolme. Minun mielestä on sääli, että näitä areenoita on multiplayerissa. Mieti, noi areenat vois ihan hyvin olla multiplayer-mäppejä. Kuulitko? Hä? Sanoin, että minulla jääty peliin. Ai, joo, en kuulu. Tää meni ihan sekaisin tää kone. Kaikki äänet, kaikki kuuluu takaa taustalta, mut... Jotain, että joo, Windows-näppäikkä ei toimi. Oikeus tuntematon ohjelmassa. Ohjaaminen aika katkaisu. Okei. Ja taas täällä on 5 Xbox-sovellus päällekkäin. Miksi? Mitä nyt käydä kysyä tuolta Jareelta pärjääksä tuossa, kun Karita lähti töihin just? Juu, ei siinä. Pitää pian paussi, 5 minuuttia. Ei, juu, mikä parvekkeen sama on nyt, 50 minuuttia. Juu, selvitä tilanne. Päästiin näköjään siitä yhdestä passa. Vittu se teletti mut takas alas. Onks tää on se toinen? Toppa, näyttääks tää? On tää eri, tää on eri. Mun tässä saat tähän panoks. Mikä tässä? Turre. Mistä me saisi? Mikä se sun snipu? Snipu oli siinä. Butlerifle on mun alla täällä, jos sitä tarvi. Tän rakennuksessa alakerrassa. Ei ollut kuin snipu. Ei kun painaa tätä skannerinappia alaspennulta, niin mennään Butlerifle siellä. Sinko ja Butlerifle. Niin kun me just heiti se sinne.
Ah, okei. Okay. Se Sinko. Joo, Sinko ja Butler Riflee. Miennään täällä. Kuvataan tyhjä, niin meikä hakee se Sinkon tota. Joo, en mitään tuolla höysy sen vahingossa tutti. Jämpin täällä ylhäällä itse. Kaks patii vielä jäädä. Sitten on pakko hakea se Sinko. Yks. Se jos kannat, niin sä näet sen tarkan kohan. Mie en tosiaan tiedä, mikä näppäin se siltä. Kyllä mie tiiä, mie skannaan se täysin. Joo, nyt se loppu. Melkein saas keveesti tutka. Vittu! Missä sun? Se mukaan alempana jos. Jossain siellä alhaalla se on. Missä se on? Äsken mie näin se Singo täs jossain. Vittu mie tipuin. Pääsin takaus ylös. Tää! Kaks keveriukko. Yks keveriukko. Nollas keveriukko. Voi jumala. Ei vittu, me ei kuole. Tää on hunterit molemmat. Saahan joku aset tilalle. Ei muuta kuin skannailemaan. Batterit, hetkinen, mennään snippu. Siinä missä äsken oli ton maassa snippu. On tyhjä se snippu. Oot siel varma? Hei, täällä on Sinko olis. Ai, mie kuolin. Just tuolla se niin... Siellä kato, on just Sinko. Tuolla päämiin menytään, mut tuolla on snipuu maassa. Joo, mut tuolla on Sinko. Kun mä haluan. Sinko on jees, mut snipuu on paljon riittosampi. Ui saatana, menti puhuttu. We did it. Well, you did it. Sitten. Seuraavalle areenalle. Täällä ei mitään hissejä tarvita. Onks tää seuraava areena? Mitä täällä on? Täällä oli nyt joku muuttu täällä paikassa. No tässä olikin last surprise. Tää tulee varmaan bossi vasta. Täällä on bossi jo, ja tää on paha bossi. Ootahan, mie metän niin... Ei hitto, se veti oveen lukko. Tässäks on? Täältä se jossain vasta tulee. Pienissä ahtaassa sisätilossa. Arvahan mikä tässä sillä on. Tässä PR, mut mulla on täyssy Sinko, niin mikä? Sillä on vihollisella on sitten näkymättömyys ja valuomiekka, mikä oli muistan oikein. No voi vittu. Semmonen oikein mukava sisätlataistelu. Hei, panoksia jäis. Mitä? Tiesin. No? Vitsi, että nää pelaa. Vois me leikki pitää. No katota. Mä
kuplavaloa miekkalle. Niin joo. Oho, mie kuoli. Niin se meni. Vittu, nyt se lataa sielittimen löydä sitä. Täällä. Mihin se hävisi? Saatan, se on minun kimpussa. Olisiko se päässyt siihen nurkkaan, missä vähän olet jumissa? Häh? Olisiko se päässyt siihen nurkkaan, kun sinulla olet äsken hetken jumissa siinä nurkassa? Vittu, missä se on mennä äsken? Takaa, takaa, takaa. Yy, saatana. Ei. Emme pääse ampua sitä koskaan täällä. No? Ei siinä on. Mä kuolin. Hyvä se kuoli. Vittu, kun se päivä. There he is. We need to get him out of that thing. Chief, you shouldn't have come for me. I'm. Microgravity wells are putting enormous stress on his body. I told you that I would not kill him. Leave me. Run! We'll get you out. Tina, you need to stop. Hey. Eh? Chief? Don't kill my Bella. No, sorry. No. Me ei myös miinaa sinne ikinä jossain vaiheessa. Eiks niin? Get him out of there. On it. Tästä taisi tunnu vaikeudesta. Tää on oikeesti vaikea. Our story will become legend. Told by those that survive. Kuultavasti kahdesta on huomattavasti helpompi. Joo. Tässä mie tulee varmaan 10 kertaa itse pelaat. Piteeks sä pelasit? Oho, me kuoli heti. Joo siis, tässä on järkyttävä vaitoisesta piikki tässä bossissa. At last it is over. Hyväks on suoraan tätä minun alkoon silleen, hei, kerkis liikkuun sentti. We need to get him out of that thing. Aha. Vittu! Kuolin saman. Ennen vastaan ohjata käyttäen just noin ohjatuspöydällä. Meinaa kannattaa se skippaa sen näytteen on nopeasti. No, totta kai.
Tiesin, että sä skippat sen, mutta ei varmaan, että sä skippat sen noin nopeasti. Arkunut koukki jonnekin. Nurkataanko sä vauhtia? No ei, Miku ole. No, sitä me nähdään. Miksi se spämmönen? Noni. Siellä pitää rikkoa seinät. Pitää saa jotain parempia. Seinät tulee semmonen rikottava juttu kohta. The machine is connected to Asherim's shield. Any damage you inflict on Asherim is transferred to Echo 216. The power is transmitted via a series of relays around the room. Let's see if I can... Got it. Relays exposed. Destroy it. Relay down, and so's his shield. All too human. Asherim shield reactivated. Expose the relay. Got it. Go. The shield's down. Now's your chance. Next relay's exposed. Take it out. And it's down. You know what to do. This is all. Täällä. Miten siihen ei muka teho on noin panoa? Sulla on toi sieli välillä päällä, pitää rikko seinässä sellanen jännä. Ei miku on. Puolin kuoli. Selvitä. Noni. Ui saatana mikä paikka. Oli. You did it. Help me get him out. Ei tuo kahdesta pahaa ees ollu. Helpompi kuin äsken. Okay. No joo. Sinä tuolle haki tuon vaikke. I can't believe you came for me. So we're done now, right? Spurson! Fight me. It's over. Nothing ends. My death will inspire a thousand others. Tell them I died well. I don't understand. You showed him respect. He was a monster. Yes. But at the end, he was just a soldier. Hoping he'd done the right thing. Questioning his choices. So is it over? Their leader's dead, right? The intricacies of any action are complex. What? What are you talking about? There will be consequences. There always are. What could be worse? We need to move. The Harbinger's at the auditorium. Whatever she's planning... It's worse. I get it. Okay then. I have one question before we leave. What is it?
Has anyone seen a pelican? Ow. What? I'm just... I have a local... Vittu, mutta ei hyvä. Kukaan ei halua pelikaan. Ei halua käyttää pelkkää pistoolia tai olla jalkamiehenä. Siellähän niitä yksi oli taisteluareenalla pelikaan. Joo. Pallista vielä. Ainakin yhden bossin verran. En osaa tunneista sanoa. Nyt on käytännössä alkaa se viimeinen tehtävä, missä ei saisi tappaa niitä sentinellejä yhtään, jos muistan oikein. Jaha. Tää nyt taas näyttää aikataulussa. Jäätyy taas valikossa nyt. Nyt jäätyy tässä vaan taas valikossa peli. Aina se on taas jäätynyt. Joo. No se on taas nykyään heittänyt kaksi Xbox-sovellusta. Miksi se heittää noin pitun Xbox-sovelluksia päällekin? Hetken aikaa mullakin... tässä kerkeästi. Ehkä ne mullakin ne FPS-dropit johtuu siitä ihan oikeesti. Oh no. What is it? En tiedä. Ei niinku tee mitään. I should have realized that's not what it was called. Halo Infinite ei vasta. This is where I locked her down. This is where Cortana died. Niin vieläkö kerkee tässä tänään jatkaa vai jääkö tää myöhemmäksi tää loppu? No, hetken verran tässä kerkeis, mut kauas tää vielä. Mitähän me uskaltaisi sanoa? Siis tuo missioni. En usko, että tuota mihinkä puolella tuntia pelaa läpi, mutta en oo sataa varmaan. No kokeillaan nyt vielä, jos tää toimis hetken. En tiedä mikä tässä, tää kampanja jostain sitten tökkii tässä. Multiplayerissa ei oo ikinä jäämää. Voihan se olla silloin, kun tää piti jäsentää 3 kertaa uudestaan, että toi multiplayerin toiminta, onko se kampanja jostain mennyt vituksi. Se voi olla. Silloinhan me piti asentaa ja poistaa, asentaa ja poistaa. Ja kaikki vika oli silloin Xbox-servuissa. Plus hommia. Katsotaanhan toi. AMD Software Unrealing. No niin. Nyt pystyy liittyä. Kutti. Kato, pysty suora. Joo, nyt se näyttää sinut onlineissa, niin pysty. Kysymys kuuluu, että kusikset on näytteen, mihin kohtaan sä menet lataa vai joudutko me tekemään tuon bossi uusiksi? Joo. Silent Auditorium näkyy minulla main mission. Joo, se on se viimeinen mission. Todennäköisesti se alkaa siitä missionin alkupisteestä. Se on näkyy Finish the Fight. Niin on, koska me olemme pelannut pelin läpi. Mikä se niinku tarkoittaa Finish the Fight? No se on käytännössä silloin, kun sä oot suorittanut tehtävä, kun sulla on mitään tehtäviä ennen. Oot siinä tehnyt kaikki sivutehtävätkin? Aika lailla joo. Jääköhän mulla mitään? Jotain collectiplayä keräämättä, mutta emme mitään niinku muuta jäänyt. Kaikki kallot keräsi ja kaikki tehtävät tein. Joo. No. Olisiko niitä grunttitorneja jäänyt tuhoamatta? Alko näyttäistä. Chief? Something feels... I
auditorium. Oh no. What is it? What's wrong? I should have realized. That's not what it was called. I've been here before. This is where I locked her down. This is where Cortana died. What do we call her? Pääsisikö täältä jostain oikaisen, koska tää oli yllättävän vaikee tää tehtävä, jos muistan oikein. Mie kokeili pääseeksi jostain tuolta oikaisen. You sure you're okay down there? Want me to wait? Negative. Pull back. We'll be in touch. You got it. I'll be waiting for the call. Try not to die. You hear me? Ei, kyllä nää pitää tappaa kaikki, et pääsee eteenpäin. Vittu toi kestävi paskia. Ei mie kuole nyt. Menin tutkimaan sitä ovea, mutta ei sit päässy mihinkään. Mie kuole. Ai se ei kyllä. Niinhän mie sanoin. En mie kuulu. Meidän sun ääni häviää ihan totaalisesti. Joo, mie en tiedä mistä se johtuu. Todennäköisesti mie istun pikkasen liian kaukan mikrofonista. Tai pitäis olla se mic-armi, niin ei tarvis kurotella. Helvetti. Mihin mie kuole? Sinun. Hyppäsit eteenpäin mun tota eliitti. Pull back. We'll be in touch. You got it. I'll be waiting for the call. Try not to die. Try not to die, Bellam. Sillä sekunnilla. Tuo olikin paras ikinä. Try not to die, Bellam. Sure you're okay down there? Want me to wait? Negative. Pull back. We'll be in touch. You got it. Hey, make one. Try not to die. You hear me? Mikä sulla on toisen aseen tällä hetkellä? Mennään paskat sähköpi. Täällä olis meinaan tätä punaista snippua. Joo. Sähköpistolla meni susta tässä poimimaan. Mie ennen mitä pelän hyrkeillä. Kuolla joku tossa. Vieks ei turva? Meillähän kaatui just kun mä en oo saanut kattoo, että se tuli joku. Okei, tuli ihan saatanas lisää lössä. Kohta. Onks se vielä? Ei taida ollu. Joo, tietenkin se ei. Tai se on hiottaa se, että hei, kato perikki. Niin se meni. Eteenpäin. Niinhän. I have seen your future, and I have learned there will be no
ja vihuja. I've been waiting for you to show up. What's the plan? Chief. No se oli nopeeta. Vittu, oot tosissas. Ei minulla ole mitään maheista näitä vasta. Vähän ahas alue tapella noin vasta. Pääsit siihen takaisin, niin mistä tultiin ainakin yläpaikkaan tai jonkun. Täällä on ovikin. Miten ylhäällä? Onko ylhäällä mitään paikkaa, kun pääsee? Katoroja sun aina hyvää piiloilla. Vittu. Hyvää! No vihaa se. Ei oo hirveen hyviä piirteitä. Koita nyt päästä silt peliin, jumalautaa. Joo, pitäis löytää sellainen paikka, missä pystyy seisomaan sitten hunterit enää suoraan sen sisältä. Hei, siinä. Kyykyssä sinne jonnekin nurkataakse ne unohtaa sut. Vittu, mikäs päivän! Se olis nurkata takaa piilos, heiskaan sinne hunterit keskelle. Saatana, purkka senkin. Tulen pääs tonne ylös. Mie kuole. Se on kun näkymätö seinä, missä mie on jumissa. Ei, ton seinän päälle ei voi päästä, helvetti. Yritän mennä sinne sun piilopoloon. Mistä täällä on energisyöt maassa? Mistä hitos tää miekka tuli? Se on ollut siinä koko ajan. Me ajattelin, että tuollaisia nopeita piikkausshotteja, mutta ei mahtanut mitään. Tämä onkin vähän paskamainen huono. Toisen kun saisi noista pois, niin sitähän ei olisi enää mitään hätää. Helppo kertaa yhtä. Hyväksi päivä, niin... Hyvä. Silloin kun on siinä piirissä, niin on nähnyt sinun, niin me saan päästä kannettu suoraan vissiin. Aina tähän me vaan puu kerran kuolla vaan. Joo. No. Nyt ees päivänä. Kokeillaan liikkuu pikkasen ees taas. Noni. Vähän pahoja vihuja. Oli, ei ole helppo tällaisessa huoneessa tapella tollasia isoa vastaan. Paha, suoraan oveen päin. Are you okay being here? No. Not really. I bet. She was expecting you, but Atriox got to her first. You meant so much to each other.
It can't be easy. You need a weapon? Look no further. Stock up, Chief. Tää oli joku asehuone. Missähän hitossa se oikein suuntaan sit oli? Nyt on oltava sitten tänne. Kohla. Saan plasmasta. Jos kullat ollaks me tapettu sentikäli, pitäks me pelata tahtomatta niitä vai pitäks me vaan normaalisti unohdetaan kalluun. Me kuolen. Kuolen. Täältä näistä ikuun. Siellä on sentinel. Ei, tuo sentinel on pakko tupota. Se osuu päähän, niin se on suoraan siihen. Ui saatana, se on vaan näkymätön. Me kuolen. Joo, me on matkalla. Yritän selvitä. Ei nyt tule kuolema, niitä on liikaa. Minä näen sinut. Näetkö sinä minut? Missä asti CVT-elit menee? Me on melko hyvässä paikassa tällä hetkellä. Me on tyhjentämässä seuraava huonetta. Miten sinne pääsi? Siihen tulee kohta silta, mutta mie käytin seiniin avuksi ja kiipesin Grappling Hookilla kattoo pitkin.
vähän haastava, kun se ei vaan näe mitään. It's true, boss. I have little need. The memories. The data. It's more precise. More complete. It's like... We're getting closer to where she died. Yes. But I was going to say deliberate. Like she wanted us to know something. Vittu väärä asia. Ei vieläkään. Heppeli pikajuoksu, pikka. Ei, pikajuoksu ei toimi täällä luvassa. Onko se ihan pelin pois? Mitä? Kenä pelaa? Kohta lopeta. Au, mie kuol. Ihan vähän aikaa. Minecraft. Pikku velkki. Joo, ei mene kauhean. Mene vaan katsoa vähän se kauhean. Mie nyt sanoo, leikitäks Minecraft vai poliisille ja koe? Okei, täältä ei pääse minnekään. Do you know its history? It's true, boss. I have little memories. Data. It's more precise. More complete. It's like... We're getting closer to where she died. Yes. But I was going to say deliberate. Like, she wanted us to know something. Ei, mie kuol. Tulee pommi. Näet sellaisen normiasepanouslaatikon. Mihin me nyt pitää mennä? Tänne ovelle. Tapu verweapon. Plasma weaponi. Plasma. Joo, ei näy. Sitten on pärjättävä näillä panoksilla, mitä sattuu olemaan. Joo, tää ovi auki ja täällä on se kallio, jos ei tapaa sentinellejä. Niin ei saa tapaa höyhtä sentinellejä. Joo. Mihin siimet? Eteenpäin. Eikö se pitää mennä tonne? Häh? Eikö se pitää mennä tonne? Tänne missä minä olen. Ei me osaa sitä sentinellejä hommaa tehty, kun me ollaan tapettu sentinellejä. Ei ollaan tapettu jo. Ollaan, siis ne kaikki lentävät. On niin sen. Ei saanut tapaa missään näissä huoneissa. Niin, ei missään. Jaa... Kuka teistä? No. Sanotaan näin, että se on paljon helpompi Iisillä kuin Legenderillä. Atriox takes control. He has the ring. A weapon pointed into the universe. Nothing left to lose. My fault. My stupid fault.
John will make it work. He needs help. Of course. Was this your plan all along, Halsey? Or is it mine? It doesn't matter now. Nothing else matters. This has got to work. He can't do it on his own. He needs me. He needs her. Mun piti painaa sitä vielä kerran. It is time for you to make your choice. I have. Thank you, Atriox. You helped me. You really did. Would you humor me? If you knew how you were going to die, how would you live your life differently? I would change nothing. Perfect. Thank you. What are you doing? Making things right. It was her. She destroyed the ring, stopped my deletion. Why? Cortana sacrificed herself. The Silent Auditorium. Forerunner, obviously. It appears to be... Oh, no. What is it? It's a courtroom, a prison, a place of execution. All these things together. Why? To cover their sins, we stood silent, unable to speak as they passed judgment. We could not defend ourselves. We could not reason with them. Something's sending a signal. Before you ask, I'm already tracking it. Hear this, Forerunners. Your auditorium has fallen. The endless bow. Your sins undone. Today we return. Tää taas olla nyt sit viimeinen bossi, jos muistan oikein. Okei. She doing? She's trying to open a connection between here and somewhere else on the ring. Where? You deal with her, and I'll find out. Bennett! End of our arrangement! Ei, en kerännyt piiloa, mut listitti. This is fine. Yritin mennä sisälle yhtä noista rakennuksista, tai noista ovista, kun ne oli auki. Ei helvetti. Iska. Joo? Katsot sinä nyt tämän pelin? Kohta lopetetaan. Ei oo enää kun tää viimeinen vihollinen. Joo. Ja näytet tietenkin. Niin näyte. Ja 40 minuutin lopputeksti. Mikä? 40 minuutin lopputeksti. Oot ihan tosis. Mä voin ne skippaata. Mut ne on oikeesti 40 minuuttia tai jotain sinne. Tuota niin... Jos sieltä minun... Jos sielät et minun... Sieltä on herkkuun, niin sit... Sit sieltä saat olla miukaan mun, jos sieltä minun herkkuun. Niin.
Ota nyt Jere vähän. She switched transmitters, rerouting the power through that one. That isn't good. The connection is sentient. It's searching for something. Another light kitty to the true cause. Impressive display of wasted effort. Ah, me kuole. Okay, next one's down. You are but an obstacle, and you will be dismantled. Mihin se hävis? Se teleporttaa, kun se ottaa tarpeeksi sitä maakea. Sitten pitää tappaa taas pieniä, ja sitten se laitaa taas. Again, it's found something. What? No idea, but I doubt it's good. Wait, there's something else here. Something's helping me. This is not who I am. This is what they made me. Teletti hyvää aikaa, jos se ei olisi telettänyt, niin olisi osunut siihen, se olisi ollut niin lähelle, että se olisi todennäköisesti kuollut. Mitä se kuoli? Sieltä tuli legendari läpi pelu completion. I am sorry it took so long. Joo, minulle tuli on heroic. Tuli molemmat. The signal's old? Like really old. My time is ended. Normal. Yours too. They will make sure. Complete mine campaign. Of course you do. On my way. The endless will return. Legendary. No niin, nyt se tuli. Mä vedät eikö se sieltä ilman. Decrypted in time. It's okay. You'll figure something out. Of course I will. They'll pair you with another AI. Maybe even another Cortana model if Halsey lets them. It won't be me. But you 2 tuntia liian lähellä peliä. That doesn't matter. 2 tuntia nyt tarkalleen nauhoituksessa. She's right, John. Just another echo. Sorry, I'm messing with you. I just had a feeling that's what she would say. Do you see what I see? So much potential. I'm sorry. I didn't have long to plan this. A few milliseconds, really. I hope it worked out. Look at us. We just keep saying goodbye, don't we? I thought that I could do this on my own. But I forgot that the whole point of all of this, the entire reason that I chose you in the first place was that we were supposed to be a team. Perfectly suited, perfectly matched, perfect.
Jos joku on miuka mu, niin jo, minä olen sen. I need to make sure you two learn from my mistakes. Tää on ihan kohta ohi, meihän nyt tattoo vielä ihan hetkiksi. Sit kohta vähän. I chose well, Master Chief. I really did. Now, it's up to you. All right. I don't know what to say. Scratch that. We need to get out of here. Like now. Options? I'm thinking. Yes, I know, I know. Think faster. Maybe there's a way to... Was that you? Would it help if I said yes? Probably. But we don't know where it's going, or even if it's going anywhere. Any other suggestions? No, but this is a really bad idea! Let's not do that again. I did try to tell you it was a bad idea. Chief! Your beacon just appeared out of nowhere. Oh, I thought I lost you. Where did you go? Echo 216. Stay put. I'm coming to you. Where are we? Chief, I think the better question is when are we? I don't know how. But we've been gone for days. 3 days, to be precise. This ring is different than the others. The Banished and the Harbinger were looking for something that was never found. Why would the Forerunners hide something and throw away the key? Doesn't that scare you? No. You? Of course not. Is anyone going to ask me what I think? I guess not. Get inside, big guy. Sorry. I'm really happy to see you. Really happy. So, what do we do now? We finish the fight. Yes, sir. The Banished still control the rest of the ring. Wait. I know this is weird, given all that's happened, but... What? What is it? We still don't know your name. We can't keep calling you Echo 216. No, you can't. Esparza. Fernando Esparza. It's nice to meet you, Esparza. Fernando Esparza. Good work, soldier. And what about you? What about me? What do I call you? Any ideas? Well... Do you think it would be okay? You're sure? You get to choose your name. Then I think... I think I might have the perfect one. All right. Here we go. Get ready. Tää oli ku bonus näitä nyt, kun palas Legendarille. Yleensä näissä tullu. No tätä ei tunnu normu. Mie en oo varma, onks tää se vai... Yleensä Legendarilla on jotain vähän erilaista. Mie nyt ihan tarkkaan muista, miten se loppu meni normaalis. They believe we are here to help. It
matters not. Today we do what it takes to maintain order, to preserve our truth. Time will forget they ever existed. Tulee se joku pieni lisäpätkä näistä tulee aina kenttään. The criterion has given the order. But you get the minga hinta, do you know? Offensive bias has been deployed. Ole hyvä, ota se. Pitäisikö olla joku? Eiks niin? Joo. Vaikka tää. Vaikka tää. Vaikka tää tos tosi hieno. Vaikka tää. Tos tosi hieno. Sin. Ihan kuule just tää. Ihan just loppu. Kato. Kato ehkä. You ready? Are you kidding me? I was. Entäs tuolla mitään bonusnäytöä? Ei näytä tulevan. Niin siis mitä tuota jatkuuks tää veli jossain alos? No ehkä, mutta ei ainakaan vielä. Ei ainakaan vielä oo tullu uudempia. Kun tää jää taas ihan keski. Päättyy sitä tarina koska? Ei välttämättä. Ei niin pitkä kuin rahaa voi saada. Hei, kannattaa muuta käydä kokeilemaan, että onks tänne tullu. Saaks täältä takaisin sitä asetta? Minä en usko, että saa, mutta äkkiä sen testa. Mie en nimittäin näe sitä, kun mulla on se jo. En usko, että sitä... Joo, minun mielestä se oli tuo tuotti. Mie en usko, että sitä saa enää takaisin, mutta ei se sitä kokeilemasta. Ei tässä ainakaan tuu mitään. Joo, niin minä vähän arvelin. Kokeillaan toista. Eikö tähän pitänyt tulla set vaiheessa? Joo, kyllä siihen tulee se nappula näkyvi sit, jos se on se. No. Se on sitten mikä on. Mä en tiedä, pitäis katsoa sit jossain vaiheessa, jos siitä ei saa mitään achievementtia, kun tekee näitä lisätehtäviä legendarilla, niin siinä vaiheessa se kannattaa sit jatkaa, jos tästä jatkaa, niin normaalilla. Niin. No, pelattu sukaan läpi tän. Se on nyt peruspeli on läpi. Ja legendari. Oli se paikka vähän vittumaisin vastaan. Muutama bossi siellä täällä. Jos kyllä minä sanoin, että kaikki hankalimmat oli näkymättömät. Mm. Joo, se Brute oli yksin peli sitoo, vaikka ei se eliitteitä niin mitään ongelmia. Joo. Tai siis yksin normaalilla, sanotaan näin. Ai niin hei, täällä muuten alussahan on easter egg. Missä? Otetaan mikään katsoa, oliko se täällä. Siitä saa mennä jotakin löysys musta noin oikein. Menee 30 sekuntia kattomassa. Muistaakseni se oli täällä. Mikä tää on? Täällä on easter egg. Mitä tässä kuka saa? En mä tiedä, olisiko sit saanut jotain, onko täällä jotain kerättävää, vai oliks täällä vaan... Niin en oo varma, oliks täällä jotain.
Niin tiedät, oliko täällä joku audio ollut, niin vähän pengon tätä. Ei täältä ole mitään. No, se on varmaan tältä päivältä sitten tässä. Joo, pakko lähteä tuon muksukaan. Joo, ei siinä mitään. Hän sai nukkumaan. Mie laitoin sulle sen kuvan nyt, mitä se nyt, just se Minecraftiin, mitä hän toivois. Joo, mie katsoin, jos me ei löydä jotain noista, niin tuota... Ilmoitan sit... Onko? Joo, ilmoitan sit, jos löytyy. Joo. Tiedät sit siinä vaiheessa viivata yli. Joo, ei siinä. Saa muutella tää peli. No. Exit. Okay.